Miten ei auta ja sitten menee kuolee 1v1. Ei vittu mikä paskakasa. Pieks kivaa. No ei vitus. Vittu täällä on taas paskoja omi. Mark on 1000 kertaa parempi. Mitä vittu Twitch? Ei vittu mun laneelta. Saatana. Vittu. Tää tulee palloille midi ja jättää Lulu 1 on 1 voliperikka. Ei miehen peliä noin tosissaan tarvii ottaa. Vittu kun menee Sä vaan oot kuitenkin saatana siellä se paskin pelle, niin ihan samaa tunnusta. Niin vittu varma. Tunnusta. Paras peli. No mikä siinä Peolla on pelissä kyllä nyt on kovin. niin paskaa? No omat! Ja Sako tulee känkki, no niin voi vittu! Nää ei voita kahdesta mua. Nää ei voita kahdesta mua. Voi vittu, mitä surki mun. Twitchi kattoo, kun Sako tulee vierelle. Yksi on. Ei vittu! No niin, Eikä lähtekö se kaikki. harmita.